Sapko kohtasi Mestiksen hännän huippujen välisessä mittelyssä Heinolan Pelitat. Sapko hävisi ottelun 1-4 ja valahti sarjataulukossa viimeiseksi. Karsintaviivan yläpuolelle on nyt matkaa 4 pistettä. Haastattelussa Jori Pakkanen. Jori Pakkanen, Sapkola, tappiollinen peli. Mikä tänään Sapkon pelissä oli vikana? No en tiedä. Kaksi erää musta hyvää peliä ja paljon paikkoja ja yksi maali. Niin. Sitten kaksi vastahyökkäystä peliä tuolla vikassa erässä ja molemmista maalia. Neljäs oli sitten kosmetiikkaa enää. En tiedä, paikoista pitäisi vaan tehdä. Ollut vähän niin kuin murheikryyni koko kauden tässä. Voitko selittää sitä, että mistä se voi johtua? Onko liikaa puristusta tai jotain tullut tässä matkan varrella? Niin, ei mun mielestä tänään kyllä näyttänyt ainakaan kaksi erää siltä, että olisi puristettu mitään. Mutta ehkä se sitten kun ei tuu, niin sit se taas se kasvaa se NS-apina. Ja on vähän niin kuin semmoinen oravan pyörä, että kun tehdään maaleja, niin sitten on itseluottamusta niitä tehdään lisää, mutta sitten kun ei tehdä, niin sitten on itseluottamusta. Kokoonpanossa oli 5 pakkia. Näkyykö se jotenkin jäällä sinun mielestä? No ei, mun mielestä me vedettiin tasaisesti koko peli 5, että ei se mun mielestä nyt mitenkään erikoiselta. Energia riitti hyvin silti. Niin. Oma kautes, niin mitä sanoisit siitä tähän mennessä? Kausi on loppuvaiheessa jo. No, tehojen valossa aika alakanttiin mennyt ja muuten niin ihan ok. Että
kyllähän tietysti multa ja kaikilta pitää nyt tähän loppuun löytyy vielä paljon lisää, että ei tarvitse sitten lähteä karsintapelejä pelaamaan. Oletko kokenut jollain tavalla kehittyneessä kuitenkin pelaajana tällä kaudella? No kyllä, mä ehkä uskaltaisin niin sanoa, että kuitenkin miesten pelit on miesten pelejä. Kyllä mä uskaltaisin väittää, että jonkin verran kehitystä tullut. Ei nyt ihan hukkaa se, mitä on mennyt tämä kausi. Oliko tuossa tämänpäiväisessä pelissä jotain ekstra latausta tuon tiukan tilanteen takia, että lähes tulkoon pakkovoitto? No, kyllä mä sitä painotettiin, että yritetään pitää niinku henkirentona ja tälleen, että ei tarvii jänskättää turhaan. Ja mun mielestä se olikin niin, että no, kyllähän se tietenkin, se nyt on ihan selvää, että kun samoissa sijoilla ollaan ja samoissa pisteissä kamppaillaan, niin se on tietynlainen ekstra lataus tulee, mutta en tiedä, ei nähtävästi riittävästi sitten kuitenkaan. Kiitoksia. Mies, kiitti. Kova taistelupeli. Meillä erittäin hyvä, tiivis, sitkeä puolustaminen. Rautiolla maalissa loistavaa. Ja saatiin paikasta maalit. Että mun mielestä ei varmaan pelin taso, puhun ihan omasta joukkueesta, niin ei kovin korkealle yltänyt, mutta semmoinen vähän poltetumaa jääkiekkoa. Ja varmaan ihan kuvastaa tätä molempien joukkueiden, että haluaa kamppailla, että mistä asioista tässä pelataan. Ja ei siinä. Ravistellaan jalat ja lähtään kohti ensi viikkoa. Kiitos. No maalipaikat 21-7. Paikalla olet varmaan tietää, että kummallinen meni, mutta no sen takia tämä on vähän jännä laji, että kun se maalipaikko on lasketavan tässä, että tämä voittaja on maalin tekemisellä. Ja jokaista pelit on ja maali edes meidän maalipaikka. Ja no jaa, tämä viimeinen saattaa olla siitä nyt muista. On siinäkin maalipaikka. Että ne käyttämällä, niin siellä olisi pelit ole ollut niitäkään paikkoja. Raskas ilta.